Okei, tänään olisi taas uusi Fortnite-video ja tässä uudessa updateissa on siis tänään tullut joku Kappa Factory, missä on kurkkuja ja Shattered Span, eli siis tää Span on mennyt rikki, koska Godzilla käveli siis sinne. Ette halua muuta tietää paljon, kun mä härsyttää. Viimeisen 2 pelin aikana mä oon vaan sniputettu joka paikasta ja sen takia video on mennyt pilalle. Onks tääkin joku Simo Häyhä sukulainen vai mitä? Miksi musta tuntuu, että minut sniputetaan taas? Please, älä tapa mua. Mä haluan vaan saada mun kuvan valmiiksi. Mä en jaksa näitä snipereita, jos ne ei oo minulla käytössä. Ymmärrätte varmaan tuntee. Ymmärrätte varmaan kuinka tyhmästi on sanottu. Jos mä sain yhden siirtkuuden, kun niistä pitäisi saada 2. Me hoitelette tyyppi täältä ne pitää tappaa, mutta... No niin, nyt ei ainakaan ketään häiritsisi. Niin, kato, sillä oli sit hunting rifle kuitenkin, että ois voinut slipottaa mut ihan millä vaan. Paitsi toi kyllä näyttää paljon botilta. Missä nää tyypit on? Tota olla ne NPCt noin. Siellä tappelee. Kyseessä sieltä täällä. Ne NPCt, ketkä respawnaa aina kun ne kuolee, ja ne vaan jatkaa sitä tappelua. Ei, kyllä toi on ihan aito tuolla. Joku onko. Kyllä on joo. Tää on kyllä... Ei kyllä botti olla, koska sillä oli toi skini. Onko se rikonskanner muuten takaisin? En mitään tiedä. Please, please! Joutuu ehkä vähän ees. Sä et oikeesti kuilla tohon. Kato, se on siinä. Sitten portaalin takia niin tänäkään. Miten se ei kuollut? Pääsikö valee? On kyllä hauskaa kiusta botteja. Mä nyt kannan näitä jetbubbleja ihan vaan sen varrella, että tässä tulee tästä katsotaan mua jostain. Toi voi itse asiassa pelastaa varmaan sun hengen. Jos tuolta hyppäät alle, jos menet tähän, niin kato heittää sit. Penaa. Pysytkö menet tästä tuolla launchpadiin? On varmaan.
Tunnistin tuon äänen. Onko se semmoinen? No ei se ollut. Eli mä en tunnistanut äänen. Mut tästä tulee aina 1 Lego chestia ja 2 normi chestia. Vaikka nyt tästä taitaa olla 4 chestia itse asiassa. Okei, Lego-huonettiin varittu. Kelpaa. Mutta miksi yhdestä Lego chestistä tulee 2 Fireonin äsken? Niin nää on nää NPCt, mistä mä puhuin. Tämä on vähän rasittavia. Aika olla aitokin. Eiku ei olekaan. Eiku ole. Siis sä et jaksa, mä olin auttamassa sinua NPCstä, vaan sä pitää koko ajan spammaa uudestaan. Kuka nyt se? Mä en ehdi puhua tän kanssa, kun mä en saa. Siis ei tiedä vissiin. Oho, kyllä kelpaa. Spawnasiko tonne just äsken lisää chestejä? Pitäisikö mennä tuonne? Ei oo pitkä matka. Voin treida silleen, jos mä löydän jonkun huonon. Sen. Vaikka tää. Tai sitten en mä nyt tätä kyllä pelkästään tätä. Siellä pitää löytyä joku. Ehkä se suostuu ottaa shield-pulleja. Ei syöksä sieltä rupleja. Mä en ole antamassa tälle mitään tämmöstä. No, ei. En ole. Eikö siellä ole missään mitään krääsää? Tuolla on varmaan joku krääsä. Joo, tää on hyvä. Kyllä mä en ihan ketään. En nyt mä käyn kattoo, että mikä silmitys tällä oli minulla. Mä en just tuhlannut mun Onimask käyttäjä tommoseen. Ihan sama, kokeillaan tällä kertaa tommosta.
Kapellaan sitten. Venas. Joo, mä sain tämmöstä yhtä juttua suoritettua. Full golden loadout. Älä mene vielä. Sitä ei saa kiinni. Tuollainen joku medallion tyyppi. Mä tulemme haastamaan. Tällä on joku high ground, joka täällä on enää pari jäljellä. Very good. Oh my days. Mä en osu. Miten? Miten mä en osu? Please. Aimi, älä kiusaa mua. Oh my days. Mikä mun aimilla on? Mä en suostu osumaan näihin. Venäjät se lähtee tästä sitten näin. Sitten mä rupeen viimaan sitä. Tuutko sä nyt ulos sieltä sun pikkumökistäs? Mä en halua tuolla puskea, kun sit kuitenkin tää tyyppi täällä snipaa, mut... Nyt se ei snipaa. En kyllä tiedä mikä on syy, miksei se nyt muka pystyis. Mut mä en kyllä paljon tykkää mennä alas, koska... Niin. Sillä on varmaan noin kaikki seinät. Onko se yksi tyyppi lähtenyt johonkin? Vai jääkö se vaan nyt tonne Stormiin sit? Stormi kuitenkin vetää se vetää ykköstä. Eiks nää osaa liikkua? Siis voiko olla, että se on mennyt tosta alta tonne lähtenyt? Ei kai. Onks mä vaan niinku penannut tässä? Koko ajan. Ja se ei oo täällä. Eikä myöskään näköjään toi. No jaha, ei sitten. Päästä tällä kertaa, mutta pääsee ensi kerralla. Kaksi.
alkaisi nipaamista. Ei, ei. Mä en oikein tiedä mihin tästä se lähtee. Täällä oikein mistään huokeeta saa. Pitää kyllä tästä lähteä ihan justiinsa. No se Railgunin. Olisiko se tässä chestissä? Voiko olla? Olisiko tää kyllä ollut niin kiinnitetään koska ne Railgunin tästä chestistä? No ei näköjään voi. Jaa, tuolla medallion tyypillä on sitten näköjään molemmat medallionit. Mikä auto tää on? En oo ikinä nähnyt tätä. Dieseli. Pitäisikö vaan käydä Fortnite-autokouluun? Jos mä pääsin tästä hyvästi läpi. Nyt sä et ammu minun autoa. Ammu sitä toista tyyppiä. Mä menin tänne huoleen. Siinä sä oot. Onko se sinä oikeesti? Sä näitä voi löytää sut vielä. Pikka. Pikka. Niin sitten. Täällä olisi paras alaskin porata. Kato, teamwork. Stormia käytetään. Ei oo muuten mitään hiiliä mukaan. Mä oon vielä täällä. Se voi päästä pois täältä. 2. Riittää mulle. Käyttää. Mä tiedän, onko se ihan järkevää jäädä tänne vetämään. Siis... mulla vaan ruvetaan soittaa kesken Fortnite-matsi. Soittaa mulle vielä kerrankin, mä oikeesti... Hei mä... Källi. Menen tänne päälle. Sitten menen tänne. Sniputorniin. Katsomaan alueella. Mitä nää pystyy tekemään asialle? Mitä mä teen? Jos mä näen sen muilta. Tuleeko tänne tyyppiä mun sniputorniin? Tässä on sniputorni. Nyt se on tossa. Ei oo ainoa railgun. Se voi olla riski. Ai. Miten toi osuu muhun? Ja mitä toi ei mennyt rikki? Oh my god, mä en jaksa.
No siinä oli sitten tämmönen video.